Valtero. Moi kaikki. Moro! Moi kaikki ihmiset, haluan täällä kouluttaa Superparkissa. Joo, me nyt taas skuuttaillaan. Joo, tosi hauskaa. En osaa skuuttaa, mihin loittoisin tää. Mutta tää on tosi hyvä. Tai sit mä loitan sen jätkö. Tai sit jätkö tähän. Mä olisin kuvaa. Mä oon kuulen ihmisen jätkö verran skuuttaillaan. Mä en uskalla mennä vielä. Mitä sä jätetään? Me ollaan menossa jo. Mulla on aika paljon hyvitystä rampallia ja kaikkea. Ja täällä on tosi hauskaa. Mulla on ihan sikakuuma. Haluatko tulla meidän YouTube-videoon mukaan? Okei, me tuodaankin meidän YouTube-video tässä. Miau, miau. Tää on tosi hauskaa. Okei, mä menen takas tänne, koska täällä on rauhallinen tila. Tää on vähän niinku nyt meidän, koska täällä ei oo muita. Ai jaa, nyt me voidaan olla täällä pelkästään. Mihin se tumas jäi? Mä oon menee sen tulossa. En näkää. Ei voida kukaan uskaltaa. Niin, oi, oota. Mennään tämän jälkeen vähän rampallia taas siellä videolle. Eiku siis klippeet ovat rampallia. Me saatiin siis kuvaa. Me saatiin kuvaa tänne. Joo. Me kysyttiin saada niin paljon kuvaa. Niin. Ei koulutettu vaan sattua. Ja me ei saada sattua. Se on niin koska vielä. Oi ei nämä on niin itsestään. Sit vähän vauhtia. Ja joo, mä menen nyt tänne. Eli me lähdetään kohta rampalioon. Tää on niin hauska, että mut on niin hauska kaikki. Oi, mä otan sen vähän. Ei ihan vielä. Mutta mennään nyt kysytään meidän YouTube-kanavalle. Haluatteko tulla meidän YouTube-kanavalle? Meidän video. Niin. Koska meillä on maailman hieno YouTube. Täällä ei oo ketään hei. Nyt me lähdetään rampalle ja te näette sieltä jotain. Joo. Eli se on rampalla. Juu, moikka kaikki. Sano moi. Sisuvuorokuvaa. Oh my gosh, tää on vähän pelottavaa nyt tapaa. Joo, et sä sit kuvaa. Mennään kohta. Mä nyt menen tänne. Joo, kuvaa. Noniin. Rampalla pompitaan. Mihin Tumpau lähti? Se on tuolla. Ei ollut varmaan selkäpaltsienkka. Ei ollut. Hyvä. Ollaan ylhäällä. Joo. Nyt on sun vuoro. Ei. Lohittaako sä senkaan? Joo. Tietenkin. Tiivi voi kuvata tätä. Ei, mut täälläkin pitää nähdä mitä tuolla. Okei, on hirvee. Mä en uskalla. Nyt Thomasin päivä. Moi moi. Mä en hyppää tästä, en hyppää. Joo mä tiedän, mutta musta tuntuu, että mä katsotaan jonkun mun puhelimen sinne. Yeah, nyt Viivi hyppää tuolta. Hyppää. Oho, mä en ehtinyt kuvaa ehkä. Mulla meinas jäädä. Mullakin. Mulla kesti vähän aikaa, että löysin. Mut kyllä tässä jotenkin pääsee.
hyvän jälkeen. Aika hyvä. Nyt Kasper vetää tuplavoltin. Ihmisiä on täällä. Koska tuolla on aika. Lapalla ei ole ketään, niin se on yhtä kanssa. No niin, vedähtää. No niin, wow. Hyvä Kasper. Nyt minä hyvä. Ei oo, mä hyppäsin heitua ihan ylimmäs puhelin kädestä. Ups. Hullu meininki. Mä en saa sen täältä pois. Oh my god, hyi. Tuossa otetaan. Se kuva silloin vai. Mihin on vielä vaikea hyppää. Eikö päästä pois? Hyppää hei nyt! Mä en uskalla hyppätä, tai siis toi on jotenkin pelottavaa. Et mä osun tohon ja sit mä kuolen. Hyvä. Mäkin yritän volttiin. Täällä on tosi kivaa. Ja kuuma. Jep. Come on, joo. Nyt sä näyttää sen parhaiten. Tää on siis varattu pelkästään meidän koululle. Niin täällä on meidän niin koululaisia. Joo. Mitäs kohta on ne? Nyt mä yritän liikkua täältä. Me ajetaan. Come on. Ja kurvi. Täällä ei oikeastaan niin pimeä, mutta tää mun... Joo, ihan täysiä! No niin, ota menee! Joo, mentiin! Tuolta tulee porukka. Ja Tuomassa on melkein kiinni. Ja tuolta he tuli. Nyt on tämmönen, me mennään korkealle. Täällä ylhäällä ei oo varmaan yhtään mitään, mutta ei ookaan. Kuitenkin kiva käydä tuolla kattoo. Niin ja otetaan seuraavaksi. Oottakaa nyt, et mä pääsee sinne. Mä sen ottaa. Niin ei saa mennä hakee sitä. Sieltä tullaan alas. Ketään ei halua mitään. Mun pitää nyt nopeasti.
teitä. Joo, saat mä luoda teitä. Okei. Hyvä meininki. Ha ha ha. Tää menee videoon. Täällä on tosi hyvä meininki. Ja nyt me mennään tänne. Oh my god. No, täällä on myös liian. Niin teet ees nää kameraan. Au, tää on kovaa. Oi joo. Mikä hitsin paikka tää? Tossa saat. Me mennään ylös. Mennään ylös. Yhden. Hyvä Leevi. Tultiin taas heittää toisen kerran ja tultiin skeittää. Oh my god. Me tultiin skeittää toisen kerran ja yksi meidän Ufe on vähän julma. Aika julma. Siis kun me saatiin kuva, siis oli silleen, miksi te kuvaatte ja voitte tulla vaikka saatiin kuva, niin te tullas niin. Kato, ja mä olen nyt teitä. Saisi vaan ulos, jos et tulla. Joo, ja siis mennään nyt varmaan muualle. Yes, sir. Me vaan kuotaan. Mikä meininki? Hyvä, hyvä. Ok. Vien nyt kyhärät. Näissä on varmaan leikit näitä. Käykö te kaikkialla silleen? No ollaan käyty aika monessa paikassa jo. Nyt mä juon. Jano, mä menin. Ai ja nyt mäkin juon. Tänään meitä. Nyt juodaan. Koska täällä tulee ihan sikavuoma. Ja huomasaasti johonkin Haraldoliin. Niin me ollaan nyt kahdesta ainakin hetken. Mut me varmaan nyt sanotaan huominen. Me jatketaan sit jossain kohti. Niin. Niin kaikki. Tuolla tulee joskus varmaan Tuomaskin. Tuolla tulee varmaan joskus Tuomaskin. Mut joo, me yritetään nyt miettiä, että mitä me voin kysyä, kun me tehdään haastattelu. Että mitä me voitais kysyä ainakin, että mitä menee. Onko se ollut hauskaa ja tällaista. Mutta sitten mitä muuta. Että me mietitään, että mitä me voitais kysyä. Ja sitten joo, no te näette sitten. No niin, lasketaan liukumaan. Oh, mun perjantai. Oi mun vittu. Tuohon perään. No niin. Miten on mennyt? Hyvin. Okei, onko se ollut hauskaa? Joo. Haluatko sä näyttää Trampalta sun lempitempu? Se ei osaa yhtään mitään. Ilmari, onko se... Miten on mennyt? Hyvin. Onko se hauskaa? On. Haluaisitko sä näyttää sun lempitempun Trampalta? En. Okei. Kiitos, moi moi. Moi moikka! Mennyt. Hyvin. Ei, onko se ollut hauskaa? On. Haluaisitko sä näyttää Trampalta sun lempitempun? Voin. Okei. Okei, toi on hyvä. On mennyt. Hyvin. Okei, onko se ollut kivaa? Haluatko sä näyttää lempitempus Trampalla? Mennään. Okei, nyt nähdään Jennyn temppu. Nyt nähdään Jennyn temppu. Oh my god. Se oli hyvä. Sä oot nyt mukaan tässä haastattelussa. Miten menee? Hyvin. Onko se ollut kivaa? Joo. Haluatko sä näyttää sun lempitempun Trampalla? Okei. Mä en osaa sitä, mutta... Mä menen sen päälle edellä. Joo, mennään.
Hyvä. Se menee hyvin. Onko se ollut kivaa? Joo. Haluatko sä näyttää sun lempitempun trampalla? Ei mulla ole lempitemppuja. Ok. Miten on mennyt? Hyvin. Onko sulla kivaa? On. Okei. Haluatko sä näyttää jonkun lempitempun trampalla? Onko mä voin näyttää? No niin, mennään trampalla. Lempitemppu. Odotetaan, että Vili-Vilpuri tulee pois. Sitten. Okei. Uudelleen. Uusi yritys. Joo, hyvä. Mitä on mennyt? Hyvä. Haluatko sä näyttää toi sun lempitempun trampalla? Okay. Saanko mä tässä sieltä tornista? Onko se ollut muuten kivaa? Joo. Okei, kiva. Mikä on kello? Mitä ruttua? No niin, me ollaan täällä. Kuvataan tästä. Hei. Ella, mä haluun, että mä sittenkin näytän tempun. Eli Rampas tekee raivoa jälkeen. Kuuluu jo vähän, kun mä menin varmaan 20 minuuttia. Okei. Viivi näyttää nyt tempu. Näyttää sen jälkeen. Joo, toi on jotenkin hyvä. Nyt Tuomas näyttää tempun. Joo. No nyt mäkin hyppään tänne. Joo, toi oli nyt. Mikä meininki? Hyvä. Koitetaan päästä pois. Eli huono meininki, no ei oikeesti. Täällä on aika hullu meininki oikeesti. Täällä on todella hullu meininki. Sulla on 15 sekkaa aikaa. Hyppää tuon isoimmasta tornista. Aika SD nyt. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sulla ei 3 sekkaa aikaa. Ella, No? mulla on sul haaste. Joo. Sulla on 15 sekkaa aikaa. Mene tonne isompaan torniin ja hypätä sieltä alas. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kysy muut. Okei. No. Veikko, mulla on sul haaste. No. Sulla on 15 sekkaa aikaa kiivetä tonne torniin ja hypätä sieltä alas. 10, koska se on näin lähellä. 10 sekkaa. Aika alkaa nyt. 3, 6, 8, 9, 10. No, niin laskettiin. no Viivi laski alus vähän nopeasti. No. Nyt tulee ihan jäätävästi leihitty. Ella. Miau. Moi Tuomas. Kiva. Okei. Otatko haluatko tehdä haasteen? Tuota. Sinun pitää mennä tonne ylös. Tonne ylös. 15 sekunnissa. N-Y-T nyt. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Okei, ääne. Uusiksi N, Y, T. Pääsit. Sun aika loppu melkein heti. Niin, näytä joku temppu. Niin, Tuomas, Veikko, ei saa olla noin monta. Ajaa yksi kerrallaan, Viivi on ensin. Joku temppu. Haluatko Viivi mennä tänne ylös kanssa? No mä ruvetaan varmaan tästä lähteä täältä. Moi. Moikka. Nähdään. Moikka.